Ja ei mitään, se on 4K-arvostelua jälleen kerran täällä Videospace-kanavalla ja Passi on tietysti mukana. Ja tässähän oli tämmönen pikku elokuva, joka on ehkä ollut semmonen monien listalla semmonen yksi odotetuimmista. Ja tämähän ilmestyi jo tammikuussa 2025, mutta eräästä syystä johtuen sitten vasta nyt sain tämän tahmasiinin näppeen, kun tilasin CD-jonilta tosiaan sen ja sitten sieltä ei kuulunut yhtään mitään. CD on se kaikkien luotettavien prinssi. Joo, ja sitten sieltä tuli 3 kuukautta myöhemmin tuli vaan ilmoitus, että joo, ei me voida toimittaa tätä. Että, jaha, no sit siis mistä sä tilasit? Sitten mä tilasin sen tuolta WoW-HD:lta alennusmyynnistä, että sain vielä vähän halvemmalla sitten kuin mitä Suomesta on ostanut. Eli tää on siis jenkkijulkaisu. Eli tässä ei ole varmaan mitään muuta eroa kuin se, että tässä olisi sitten niin olisi suomeksi sitten noin ja ruottiksi ja norjaksi mitä ever, niin olisi ne takakansit tekstit, mutta siis tietysti elokuva on varmaan semmonen, mikä ei kamalasti ehkä siellä kaipaa esittelyä. Siis ensinnäkin se valmistui 95 Kyllä. Ja ohjaajana toimii mies nimeltä David Fincher. Joo, siis David Fincher tätä aikaisemmin oli tehnyt niinku Alien 3 ja ihan vitusti Michael Jacksonin musiikkivideoita. Joo, ja Madonnalle. Ja siis se oli niinku näitä uuden tyylin ohjaajia. Voisi sanoa, että niinku 90-luvun uusia tulokkaita, sanotaan näin. Ja siis Alien 3 oli hirveä paskashow, tiedätkö, että siis se niin kuin epäonnistui se projekti siis mun mielestä se maailman aliarvostetun elokuva. En mä sano, että se on huono, mutta niin kuin siis se projektina oli niin kuin ihan vitu katastrofi. Joo, niin ja mitä hän olisi voinut sille tehdä? Ei varmasti yhtään. Kato, kun hänellä ei ollut niin kuin semmoista nimeä, että hän olisi voinut vaikuttaa niin kuin ihan omin päin. Joo, ja siinä oli niin paljon muutakin pelissä kuin sitten David Fincheri, niin sitä ei oikein voi laskea, mutta siis voisi sanoa, että melkein että tämä on niin kuin ensimmäinen oikea Fincherin elokuva, siis semmoinen, missä Fincher pääsee niin kuin siihen oikein elementtiin kunnolla. Siis kyseinen leffahan siis kertoo tästä Mills ja Somerset. David Mills ja joku Somerset se oli, niin he tutki sarjamurhia. Joo, ja kyllä, tässähän nähdään tietysti Brad Pitt ja Morgan Freeman näillä kaksena etsivänä. Ja siellähän alkaa kaupunki, nimeltä mainitsematon kaupunki sitten, siellä alkaa sarjamurhaa tekemään kulttosia ja näyttää ihan mitä tahansa sarjamurhia, vaan siis tämmöisiä. Siis hän niinku Miltonin 7 syntiä. Niin siis niinku just näitä siis 7 kuoleman syntiä, eli mitä siinä on? Mässäily ja ahneus ja kaikkea tällainen. Niitä niinku toteuttaa. Ja siis se tapa, miten se toteuttaa, on erittäin mielikuvituksekas, kyllä. Se alkukohtaus, kun se vitun läski, joka on syötetty niinku kuoliaaksi, että se niinku makaa siinä pöydällä sun muuta, niin alkaa huomata, että kyllä se on syönyt niinku vuoden verran pakettia pelkästään ja sitten sillä on syötetty samalla jotain muovipalasia. Ei se tainnut olla vuosi, se oli se äijä, mikä oli maannut, että siinä mun mielestä sanotaan 12 tuntia on syötetty ja sitten asennaamalla tällä. Siis koko ajan niinku ohimolla, että niinku huomasi, että sillä oli niinku semmoinen sinertävä jälki tuossa ohimossa. Joo, niin se on niinku se ensimmäinen ja siis niinku se pistää niinku sen, tiedätkö, tapahtumaketjun alulle ja sitten tämä vanhempi poliisi, eli Somerset, mitä ei sitä Morgan Freeman, niin se on ehkä enemmän tämmöinen, siinä missä tämä David Mills on sitten se hothead, niin se on semmoinen niin kuin, enemmän semmoinen lukutoukka ja semmoinen ajatteleva mies. Ja se niin kuin pääsee jyvälle siitä, että ei vitsi, nämä on muuten niin kuin... Nämä on sarjamurhaa. Niin, ja nämä on niin kuin näitä tämmöisiä kuoleman syntejä. Se menee kirjastoon lueskelemaan, että satana viekö, että tässä on niin, ja kato, kun se ei halunnut tätä tutkia. Se oli silleen, että hän oli niin kuin jäämässä jo eläkkeelle. Että niin kuin hän ei niin kuin... Hän oli vähän niinku Danny Glover. Niin. I'm too old for this shit. Se olisi pitänyt sanoa, että I'm too old for this shit. Joo, mutta niin kuin, se mikä tekee Sevenistä mun mielestä tosi uniikki on, paitsi tietysti tää, helvetin hyvät näyttelijäsuoritukset, ihan klassikkosuoritus Brad Pittiltä, Morgan Freemanilta ja tietysti Kevin Spaceyltä. Joo, ja sitten alkutekstit. Trent Reznorin musiikit, Nine Inch Nails. Ja tästä huomaa sen, että niin kun David Fincher on musavideoäijä, mutta se ei ole niin semmoinen kasarin musavideoäijä, vaan nyt ollaan vähän niin uudessa aikakaudessa sitten, että puhutaan vähän synkeämmistä ja ehkä niin enemmän, voisiko sanoa, paremmalla maulla tehdystä musiikkivideoista, missä on niin tarina ja siis visuaalisuus on hyvin vahvan ja se näkyy tässä elokuvassa, mutta se ei ole ikinä missään vaiheessa sellainen päälle liimaton oloinen kyllä tämä visuaalisuus, vaan se tukee tätä
kaupungissa aina sataa ja aina on hämärää, tiedätkö? Ne sisätilat ja kaikki. Muistaaksä, tässähän lopputekstit tulee silleen, että Joo. tulee ylhäältä alas. Niin. Joo, ja ne on vielä semmoisella saatanan ihmeellisellä fontilla kirjoitettu, että sä et meinaa saada mitään selvää. Niin kuin, että se on Joo. Joo, siis niinku, huomaa, että tässä niinku halutaan niinku rikkoa Joo. rajoja monellakin saralla. Monella on saralla. Joo. Ja Oliko vittu- se peräti niin, että Kevin Spacey ei ole edes kreditoitu tässä, tiedätkö, että niinku... Mä en ole ihan varma. Niin. Mut se, Mulla tuli mieleen nyt. koska se Usual Suspects tuli? No tuliko se nyt sitten samana vuonna, tai tuliko se vuotta tämän jälkeen, mutta siis mä muistan sen, siis tämähän oli iso juttu silloin, kun se tuli. Joo. Mutta Usual Suspects, siitä hän voitti sivuosa Oscarin silloin, niin että se oli niinku hänen se suuri läpimurto-elokuva. Mutta kyllä mä lasken, että tää on niinku siis Herran Jumala, että mikä äijä. Ja jälleen kerran tässä pitää taas toistaa tätä. Kyllä me käytiin Kinolassa katsomassa Hervannassa ja me oltiin ihan hämillään. jumalauta, Ja etenkin se loppu. joo, Ei malauta. saatana, siis Ei tommosta ollut nähnyt aikaisemmin, tiedätkö? ja Brad Pitt, Niin. ihan mieletön roolisuoritus. Ja ottaa huomioon, missä tosiaan, niin kuin, että tuli, mitä, Fight Club tuli myöskin tuossa Se tuli vasta ohella. sitten 99, Niin. vähän myöhemmin tuli, Niin. mutta niin kun, sitä ennen Brad Pitt, mä muistan, että se oli, ehkä parhaiten varmaan muistettiin tuosta Thelma ja Louisesta. Joo, Oliko se niin oli joo, 91 vai se 92? pani Gina Davisin. Niin, joo, kyllä. Mutta niin kuin, kyllä voisi sanoa, että niin oliko 12 apinaakin tullut Joo, sitten? 12 apinaa oli kanssa. Vai tuliko se sitten seuraavalla vuonna? No nyt ei tarkkaan muista. Kuitenkin niin kuin Brad Pittillä Niin. oli siis ihan oikeasti vitun kuuma vaihe. Joo. Siis semmonen näin, että hän teki pelkästään hyviä elokuvia. Niin kuin. Olisiko kenties rehellistä väittää, että tämä on niinku se leffa, mikä teki Brad Pittistä Brad Kyllä Pittin? mä Mutta väitän. kyllä mä sanon, että Kyllä tämä on... Fight Club oli myös. Niin. Myös tämä oli se leffa, mikä teki Kevin Spaceystä Kevin Spaceyn. Kyllä vaikkakin... Saatana, että niinku, Niin. okei, jätkä käy nyt läpi elämänsä pahinta vaihetta niin tällä, mutta kyllä täytyy sanoa, että tämä oli hänen se kulta-aikaa, että silloin tehtiin niinku ihan oikeasti vitun hyviä elokuvia, mitä Kevin Spacey myös Joo. teki. Joo, Tota- siis helvetin, siis tosi vaikuttava roolisuoritus, vaikka se ei ole screen timea. Ei oo. Ehkä niinku 10 minuuttia koko leffasta, leffa joka kestää Se on 2... vähän niin kuin Anthony Hopkins uhrilampaissa. Sehän on 10 minuuttia tyyliin siinäkin. Kyllä se varmaan vähän enemmän on, siis kun Kevin Spacey tässä on kyllä. Ja siis se on semmoinen keskeinen hahmo, mutta tässähän tuo John Doe, mitä on siis tämä hahmon nimi, niin sehän tulee varsin myöhään niinku kuviin sehän, tässä. siis, se tulee niinku itse asemalle silleen, että te haluatte pidättää minut. Detective! Mutta- Kun ei kukaan usko, kun se kävelee ihan umpiveressä, kävelee niin kuin sinne kyttäasemalle, ei kukaan ei kuuntele, eikä vittu Poliisilaita. näe mitään. Joo, siis tässä leffassa mun mielestä on 2 semmoista epätavallista juonenkäännettä, mikä mä muistan, että ne teki silloin jo vaikutuksen. Se ensimmäinen, kun ne saa, okei, kai me voidaan spoilata, kun siis tää on niin vanha elokuva tässä, että, niin kun, että jos et saa nähnyt, niin hei, pistä stoppia. Mutta siinä on se, että niin kun, okei, tää Morgan Freeman, eli Somerset, niin se tietää FBI-kaveri, jolla niillä on semmoinen salainen tietokanta siitä, että kuka lainaa kirjastosta mitäkin kirjoja. Sen niin kuin ansiosta ne pääsee sen jäljelle, mutta se mitä siinä tapahtuu on se, että tämä John Doe, mikä se tulee sattumalta sen paikalle, on tulossa kaupasta kotiin tai jotain. Se alkaa heti ampua. Ei tullut mitään. Siis yleensä niin tavallisessa filmissä olisi sillä, että se tulee, että jaa, ketäs te ootte? Moi moi, ei mulla mitään. Niin on alkanut vähän kaveraamaan tai jotain. Niin, ja mä voisin kuvitella, siinä FBI-listassa on varmaan aika montakin nimeä, mutta ne ensin osuu heti sinne ja se alkaa heti ampuun. Se oli semmoinen, mikä muhun teki vaikutuksen jo silloin. Ja sitten tietysti toinen juonenkäänne, siis se loppuhuipennus, missä tämä niinku sarjamurhaaja Mastermind, se on keksinyt koko... Se Millsin vaimo on sen niinku pistänyt lihoiksi. Niin, eikä muomattu edes sanoa, mutta siis toi Gwyneth Paltrow näyttelee siinä. Ei sekään mikään iso rooli on, mutta niin kuin oikein virkistävä. Ja siis semmoinen tärkeä rooli siinä mielessä, että se tuo nämä 20 sellainen, niin kuin, tiedätkö, niin, ja sitten se niinku pitää huolen siitä, että niinku niistä tulee kavereita. Niin, siis ilman tätä hahmoa ne ei varmaan olisi ollut niin hyvää pataa eikä päässyt. Kato, kun eihän kumpikaan tykännyt toisistaan. Niin. Ei tämä nyt missään nimessä ole ensimmäinen sarjamurhaaja-elokuva ja oli tehty niin kuin mestariteoksia. Mutta kun tämä on mestariteos. Sorry sanotaan vaan. vaikka niin kuin Uhrilampaat, kun tuli 90, se tuli 89, niin se on erilainen sarjamurhaaja-elokuva. Tämä on taas niin kuin mun mielestä niin kuin tämmönen,
ehkä kuulostaa tyhmältä, musavideo. Kyllä. Musavideo sarjamurhaaja elokuva. Ja siis semmonen, että niinku tää loi niinku uuden genren ja tämän jälkeen tuli monta tämmöistä elokuvaa. Tuli se Kiss the Girls ja sitten oliko siinä Morgan Freeman kanssa? Oli, ja sitten oli toi Luunkerääjä, missä oli Denzel Washington. Ja, Sitten tuli se, muistako Keanu Reevesin filmi, se Watcher. Joo. Se missä on. Joo, niin se oli näytteli sarjan. Joo. Siis näitä alkoi tulee ja tosi paljon siinä. Tuli varmaan Varmaan joka studio halusi ottaa irti kyseisestä genrestä. Olisiko siinä ollut semmoinen 10 vuoden buumi, että tuli hirveästi näitä. Ja sitten niinku, kaikkia niinku näitä TV-sarjoja tuli kanssa. Tällä, että voidaan sanoa, että tämä loi sen genren niinku, semmoinen niinku, sarjamurhaaja elokuvien uusi renesanssi. Ja sellaisenaan tämä on kyllä niinku, ehdottomasti klassikkomatskua kyllä. Kyllä. Joo. Ja ei äkkisilteen tuu mieleen parempaa sarjamurhaaja-elokuvaa. Että mä sanon, että ehdottomasti 90-luvun parhaita sarjamurhaajafilmejä, parhaita jännityselokuvia ja varmaan 90-luvun yleensä parhaita elokuvia. Morgan Freeman, ihan mieletön. Siis ihan, nyt sä sen tajuat vasta niin. vuosia myöhemmin, miten karismaattinen äijä on kyseessä. Niin, että mulle ei tuu mieleen mustaa ihoisia niin kuin näin. Denzel. Mikä? Denzel Washington toki ja sitten toi Sidney Poitier. Joo, mutta sitten kolmanneksi mä lasken Morgan Freeman. Siis tää on niinku mustia Marlon Brando. Joo, ja siis sitähän, jos en nyt väärin muista, niin edellisenä vuonna oli tullut toi Shawshank Redemption. Joo, vittu hyvä kanssa. Jos nämä kaksi roolia, niin kyllä minä tiedän, että se on tullut se Driving Miss Daisykin. Joo. Mä en ole ikinä muuten nähnyt sitä. No mä oon nähnyt sen. Sehän sai sivuos Oscarin siitä. Mutta niin kuin, siis mä sanon, että nämä Shawshank ja tää luo ainakin mulle sen. Joo. Siis etenkin Shawshank. Shawshank on, väitän, että vielä isompi hänen elokuvaa. Joo, kyllä varmaan ehkä. Mutta kun tässä sillä on niinku semmoinen ehkä tosi hienovarainen roolisuoritus semmoinen, että siis se on hyvä kontrasti sitten taas Brad Pittille, joka omallakin sarallaan tekee tosi hienon roolisuorituksen tässä, mutta mun mielestä tämä on, Morgan Freeman on se pääosa. Kyllä, munkin mielestä. Niin. Toinen tieto, mitä tuossa leffaa niin katsoo Aasiasta kukkapurkkiin, niin se, että toi kuvanlaatu oli ihan jotain. Kyllä, eli nyt voidaan puhua tästä 4K-julkaisusta, eli siis täytyy sanoa, että heti se ensimmäinen kuva, kun se pamahti ruutumaan, että ei vittujen kevät, nyt on niinku kuvanlaatu kohillaan, että ton paremmaksi et sä enää saa tota. Joo, siis niin kuin, okei, ensin huonot uutiseksi, että siis niin kuin ekstrat on samat, mitä siinä vanhassa Blu-rayssa ja DVD-spessussa. Ja ääniraita taitaa olla kans ihan sama, että ei ollut Atmos ääniraitaa siinä. Paketointi on, vaikka sinänsä ihan hieno, niin mun täytyy kyllä valittaa tästä, että tässä on tämmönen Ne kuuluu olla klipsillä. Niin, tässä on tämmönen, mikä pitää vetää täältä niinku. Ja sä tarvit jotain oikeasti apua tässä, että se saakeli. Se on väkivaltaista toi touhu. Niin, se pitää. Ei se saa olla. Leffa pitää tulla ulos niinku ihan. Joo. Mitä vittua, äijä niinku, ne menee väkisin. Tää menee rikki tällä tavalla, kun täytyy joutuu tällä lailla repiin sieltä. Niin. Mieti, jos sä alat lainailemaan tätä leffaa vielä jollekin. Niin, eräälle tapulikaupungin Onneksi ei 4K-soitin. Ja sitten hei, mikä vittu. Eikö se niinku saa niinku iso ei ne saa. Ne Warner Brosin äijät, ne on siltä, että okei, tehdään tää parempi kuva ja näin, mutta niinku hei, ne labelit, ei me tarvita niitä. Ei ihan turhaa. Ei meillä ole varaa tehdä niitä. Niinku, joo. Mutta siis huono paketointi ja siis tää niinku ehkä kannattaa pistää se justiin se joku pahvi, tiedätkö, semmonen kuori ja pistää se tähän olen vähän semmoista sitä mieltä, että niinku, kun näitä 4K:ta kerran julkaistaan, niin sinne kuuluisi myöskin laittaa mukaan, tiedätkö sä, soundtrack. Joo, esimerkiksi Severin. Tähän olisi sopinut ihan täydellisesti siis Soundtrack CD niin kuin mukaan. Nimenomaan, sitähän me ei edes mainittu vielä, mutta siis soundtrackilla Nine Inch Nails ja sitten Howard Shoren score on tässä kyllä ja mitä kaikkea. Että niin kuin, siis oli ihan saatana hyvää musiikkia ja sitten kun etenkin se Trent Reznorin ja Nine Inch Nailsin mukaan tulo, niin se on tuonut niinku tohon leffaan ihan täysin oman tunnelmansa. Joo, ja siis vähän niinku edelleen vahvistaa tätä käsitystä siitä, että tää on niinku tämmönen uuden ajan elokuva. Että tää ei oo, niinku, vaikka vois sanoa, että okei, Howard Shore, sehän on tehnyt vaikkapa David Cronenbergin leffoihin paljon,
Mutta senkään se soundtrack mun mielestä ei ole kauhean tavanomainen tässä, vaan siis hyvin semmoisia synkkää sellomusiikkia tällä. Kyllä. Ja sitten on vastapainon myös tätä Nine Inch Nailsia. Tulee semmoista vastenmielistä konemusiikkia, niinku joo, ja siis semmoista niinku... Yo, fuck the fuck. Joo, No ei. ei sentään. Nämä huonot asiat, kun lasketaan pois, niin siis niinku ihan täydellinen kuvanlaatu. Siis mä en tiedä, miten ne on tehnyt. Onko tätä jotain AI käytetty? Tää on ihan mieletön. Siis niin kato, kun tässä ollaan tommosessa tosi hämärissä. Ainoastaan lopussa ollaan auringossa. Tää on muuten tommonen tosi sateinen ja semmonen usvainen paikka, missä niinku tää leffan kuvat. Ja siis ihan uskomattoman tarkka kuva. Siis niin kuin kaikki nämä kasvojen uurteet, kaikki, mä en tiedä onko sitä sitten jollain AIlla tehostettu. Ja siis näin mä oon ymmärtänyt, että Fincheri on tehnyt jälkeenpäin muutoksia tähän, siis ei niinku lisännyt mitään oleellista, mutta niinku esimerkiksi korjannut sieltä jotain juttuja, että mihin se ei ollut tyytyväinen. Esimerkiksi jos on ikkuna, että se on palannut purkki, että se on niinku tehnyt sillä niinku joku maisemaa sinne taustalla. Ihan vitu hyvä. Joo. Siis, mä ihan oikeasti tykkään siitä, että välitetään. Jos sä teet oman tuotoksen, sä viet sen ihan loppuun asti, myöskin siis tämmöisessä julkaisussa sun muissa. Että, Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja siis se että niinku, mun mielestä nää ainakaan mun kirjoissa ei ole mitenkään päälle käyviä muutoksia, jos halutaan tämmöisiä asioita tehdä. Se on sitten eri asia, jos sä teet sinne joku uuden hahmon vaikka. Joo. Sehän on taas. Niin se kohtaus. Nyt tuli just mieleen, kun mä sanoin tän, niin yksi kohtaus on kuulemma muutettu tässä sillä lailla, että siis kun kamera kääntyy, niin Fincher ei ollut tyytyväinen siihen, että johonkin kameran liikkeessä se oli jossain toisessa otoksessa parempi. Ja sitten ne oli digitaalisesti jotenkin yhdistänyt ne sillä lailla, että okei, toi on mun mielestä ihan ok. Joo, siis sen mä kyllä, joo. Mutta niin toi, että niin lisätään hahmoja ja muutetaan jotain niin tarinan kulkua, Jar Jar Binks olisi tuolla huutelemassa, niin ei, älkää tehkö georgiologista, tää on mun mielestä ihan ok mitä tehdään. Ja onko tää sun mielestä David Fincherin parasta? Mä annan tällä 5 tähteä. Helpot vielä semmoset. Kyllä mäkin. Mä sanon, että ehkä jopa 5 plussaa. Niin. Että niin kuin, siis yksi 90-luvun parhaita elokuvia, mitä on tehty. Mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Fincherin paras, 90-luvun parhaimpia filmejä kyllä. Ja Fincherin paras elokuva. Ja voisin sanoa, että kyllä niin on pitkä, siis niin kuin todella hyvä 4K-toteutus. Jos puhutaan kuvanlaadusta. Joo. Niin, ihan vittu oma voikaan. Vittu mua pelottaa katsoa toi Fight Club. Niin. Siis, koska jos tämmönen, ja tää kesti aikaa, mä olin ihan varma, että tää ei kestä aikaa. Ja sitten kun mä näin tän, niin mä olin sillä, että ei vittu, tää on kestänyt niin loistavasti aikaa, melkein parantunut. Just näin, että niin kun, sekin, siis mä tykkäsin ihan vitusti Fight Clubista, kun se tuli. Mutta niin kun aina kun mä katson sitä uudestaan, että ei vittu, ei tää nyt oo ihan sitä. Mutta mä en tiedä, onko semmoista tulossa. Ja toivottavasti se tulee 4K. Mä tuolla toivoisin kanssa, mutta niin tiedätkö sä mikä pieni ongelma siinä on? Se on 20th Century Fox ja se on Disneyn elokuva. Mitäs luulet, onko Disney innostunut tämän tyylisestä elokuvasta, tiedätkö sä, missä räjäytetään pilvenpiirtäjä ja saarnataan markkinatalosta vastaan? Ne varmaan on enemmän keskittynyt tähän Lumikin markkinointiin. Ne on varmaan sitä. Mutta jos semmonen tulee, niin eiköhän me sitten katsota. No, todellakin vittu. Mutta tälle tosiaan täydet pisteet. 5, ei herranen aika, ihan kaikkien puolin. Ainoa vaan, että tää paketti, niin tää ekstra tuolla. Jos tarvitaan juhlajulkaisu, niin hei vähän panostakaa siihen. Niin, tämmönen se tarvii semmoisen klipsimeiningin, että siis niinku, että sun on helppo ottaa sieltä pois ja ei tarvii vittu raapia pintaa paskaksi. Bonuslevy saatana. Niin. Kyllä. Ja soundtrackin olisi. Ja soundtrack, saatana. No niin, mutta nyt mä päästin sitten nillittämään, mutta tosiaan 5 tähteä leffana ja sille. No niin, kerrohan sun mielipide Sevenistä. Ja laitahan tosiaan kommentti alle. Alright.